Kai se on taas pakko. Oi voi. Tuleekohan sitä mitään? Kaksi tuntia pelkkää pään hakkaamista seinään on aika tyylikäs. Aina mahdollista. Se on aina optio. I'll see. Vähän joo. That was also a bad time. Welcome to the bad times. Back to school. Joo, en mä oikein jaksa uskoa, että tää menee missään tapauksessa niinku Wings of B-levelille kuitenkaan. Saa vetää aikamoisia kyllä tota kommervenkkejä, jos tää haluu niille leveleille päästä. Let's get this shit show on the road. Miks tää on nyt yhtäkkiä näin kovalla koko ajan? What's wrong with you, Undertale? No. Mä oon taas unohtanut, miten tää koko alkuhomma toi menee. Niin just. Ei sinänsä, että mä ikinä vetänyt tätä alkuun hirveen hyvin. Nyt mä oon vetänyt sen vielä huonommin niinku. Taas ensimmäinen puolitoista tuntia kalibrointia, sit vasta niinku viimeistä puoli tuntia oikeita yrityksiä. Äkkiä, mä unohdin taas miten tuota toimii. Di-di-di-di-di. Mika, stay determined. Meni vielä huonommin kuin se ensimmäinen. En mä tarkoituksella skipannut perjantaita. That's not what happened. Oli ihan tarkoitus kyllä vetää Undertalea. Mä just joku kuuden aikaan joogasin ja kävin suikussa ja mä tulin suikusta niistä mun nukahdin. Aina ei voi voittaa. Tää pääsin tuon kohan. Progress! Sä et suostu pelaamaan, katso sitä Shenzhen kautta, joo.
kaikki on Swing Sweet. Tätä tästä pikkuhiljaa. Tätä vaikeampiakin bosseja vedetty näissä streameissa. Like this. I hate it. Siinä oli niinku siis ehkä paras niinku tommonen niinku RNG oikeesti. Koko ajan ajattelin, että jossain vaiheessa on pakko tulla sen ylös, on pakko tulla sen ylös, pakko... Ei tullu. At all. Not even once. Mikas can't jump. Täysin vahinko. You're going to be all right. I have doubts. Voi päästä tätä väyrällisesti missään vaiheessa. It's not allowed. Ja sitten se alku menee hyvin ja sitten kusee noin välihyppelyt. Thank you.
nice one, Master. Kertaa välitauolle kahvia ja pullaa, lämburgereita ja astronaut foodia. Ei pystynyt veivaamaan tarpeeksi vauhdilla tässä. It wasn't bad. Päivän paras, päivän PB. Onnistuin välttelemään sen koko käytävän siinä. Sittimin paskaa. Se on aina siisti kuolla tuolla. Mä halusin joku niinku safe statein tähän vastaan, voisin safe state ottaa tuohon tappelun alkuun. Tarvitse koko ajan kävellä tätä käytävää tonne noin. That's part of the thing. I did it. I fucked up. Saas sen yhden piirkan säästettyä sen kakkossession asti, se olisi aika... Kyllä se aika jees. Tähän mennessä en ole kertaakaan saanut säästettyä sen asti.
Just siihen, ja sitten mä kuljin sen mukana vielä. Ei olisi päänyt olettaa, että sieltä ei tullut sitä just. Welcome to the bone zone. What? Optimaalinen HP. Here, gathered here to have a bad time. Not like this. Veri on se snowman piece, kun muistaa, että mä oon ollut sinä. Please don't die.
Nuts! How? Please explain. I don't understand. Lipsahti. Vähän hämäävä, kun noin platformit liikkuu tossa noin, niin ne hidastaa sun vauhtia. Sitten yhtäkkiä, kun sä irtoat siitä, niin sä singarat taas siihen normaaliin liikkumisvauhtiin. Se on välillä vähän hankala. Varsinkin vetelee optimaalisella HP:llä. It's true. Sen takia yksi HP on optimaalinen HP. Sinne väsätään joku yksi HP. Thank you.
Kestikin kauan, niin kun mä pääsin taas tämän asti ensin. Olin väärässä valikossa. Vaikee se korkee.
seinä, kun tulee. Niin pitää olla niinku ihan täysin optimaalinen ajoitus tai muuten se vaan niinku otat osumaan siinä. Pakka hajos. Niin teki. No, nyt vedetään sitä optimaalisaa. Aina, se on joka kerta tuohon viimeiseen. Ihan sama. Tuntuu, että mä vedän sen niinku ihan hypyn aivan täydellisen niinku siis samalla tavalla kuin noin aikaisemmatkin. Mut sit se kolmas. Se on se kolmas niinku sininen luu joka kerta. Every time. Niin just. Alku lähti niin hyvin, ettei voinut olla hirveän determined. Ottaa niin paljon siellä on niin miljoona niitä luita, jotka se vaan multiplaijaa sitä siinä luukäytävässä. Vähänkin napsarat siihen, niin sä napsarat samaan aikaan yhdellä kerralla oikein 7 eri luuhun. I guess it's a bad time.
Yep. Fuck me. Ei vaan pysy paketti kasassa tuon loppuun asti.
Ne voi kustantaa helpompaa oikeesti.
this one. Fuck. Ja just se aikaisemmin oli kisan tähän mennessä. Ota edellä. Thank you.
Fuck. Absolutely fucking sucked. Come on. Bones too strong.
Excuse me. Ja semmoista peliä.
Mulla olisi aika turbotunneli jo. No, nyt mä taas tiedän vähän enemmän.
jakso. I fucked up! Liian äkäisesti. Tulikin kolmannen kerran vielä sinne alas. Koitin ennakoida ja Urpo arvasit väärin. Thank you.
Why? God fucking dicks and stuff. Penis! It always goes well until it doesn't. Stupid. Oh. Oh, indeed. Thank you.
Nice one. That went well. It's the best attempt to date. In the ever-loving fuck! Please don't. Sounds, please. Sounds, please. Please don't. Sound smart. Tuntuu, että sä et oo Sans ikinä kattonut, kun mä striimaan videopelejä. I got all the achievements in Stanley Parable, bitch. You ain't got nothing on my, nothing on me. True. Just because it's there.
It is the sleepy time, sons. Time for the sleep. Have a glass of warm milk. Fuck. Are you really? Just gonna peace out. Feels bad, man. Kannattaako mun Unlock Monster saveata? Onko siellä mitään merkitystä? Well, that wasn't so bad. Like 2.5 hours. An hour last Thursday, and about 1 hour and 30 minutes today. It's fine. I'm sure it is. Can't wait to get yelled at by Asgore. Howdy. The worst kind. A human. Repantera, I guess. Until there's nothing left.
Joo. Eiköhän se ollut sit siinä. Mä haluan nähdä, mitä mieltä tää videopeli nyt on niinku asioista. Oliko se niinku... Onko se nyt sit niinku... I broke the Undertale. It's done, I guess. No, jos se nyt kerta oli siinä, niin... Aika paljon oli hirveä määrä kaikennäköistä kerrottavaa, mitä mun piti kertoa Undertaleista, mutta niinku siis... No vaan kyllä toi on niinku siis... Toi on tehty ihan helvetin hyvin. Toi on niinku siis koko toi story beatti, mikä tossa tulee. Se niinku parhaimmillaan se on tietysti se on vähän kans semmonen kaksiteräinen miekka. Koska toi on niinku parhaimmillaan Undertale just silloin, jossa niinku vaan eksyt. Se on niinku vahingossa niinku ups kompastut Undertaleen. Ja sit sä saat sen aha-elämyksen. Ja sit se onhan niinku siis kamaa oikeesti. Vetää ekaks neutraalilla. Sitten tulee vähän just... En tiedä, varmaan ehkä neutraalilla. Ehkä jotkut vetää vaan neutraalilla. Sitten ne ehkä niinku... Tulee mieleen vaan just niinku toi... Entä jos... Mä niinku tapan ne kaikki? Ja se ei niinku siis... Se ei suinkaan on niinku siis... Tai siis se on vähän niinku se pointtinakin siinä, että sä oot... Jos sä lähet sille linjalle, niin sä oot vaan niinku oikeesti ylivoimainen. Ei siinä oikeesti mitään muuta tehtävissä tossa vaiheessa. Et niinku Undynekin oli ainoa, joka pystyi vähän aikaa niinku pidättää sua. Jos sä niinku lähet sille linjalle. Mut sekin oli niinku siis, se vaati niinku siis jo periaatteessa millivaille kuoleman siinä, niin jotenkin tilttaa ihan sikana se tota. Battle with a True Hero soundtrackissa se biisi, kun sä tappelet Unduneen vastaan. Ja sanoksi silleen, joo, niin, siis... Mä oon se hirviö tässä näin, ja Undune on se real hero. Ja siinä vaiheessa, kun pääset siitä eteenpäin, niin tää ei välitä enää edes mistään näistä asioista tulee, vaan silleen, ei oikein ihan sama. Vaan ei oo ketään, ei oo pusleja eikä mitään, kaikki puslet on peruttu, ei sillä ole mitään merkitystä. Aika pitkälti kaikki kaupat on tyhjiä, vedetty ihan niinku siis vaan tyhjäksi, tai sitten yhdessä oli se turtle, mikä oli siellä vaan huutelemassa sulle rivouksia. Kaikki niinku siis Undune sai sen verran pidätettyä sua, että ne sai kaikki muut vedetty pois sieltä. Ja... Sitten se rupeaa menee vähän niinku just sen linjalle. Just sen takia ne ottaa sieltä kaikki ne virikkeet pois. Just sen takia, että ehkä sä kyllästyt siinä matkalla siihen hommaan. Ja sit tulee vielä se, niinku se että miten sä vaan niinku miksi sä jatkat tätä näin. Tässä ei oikeesti mitään annettavaa enää. Mutta sä aiot jatkaa, kun sä oot todennäköisesti vetänyt tämän aikaisemmin läpi, jos sä tiedät suurin piirtein, mihin se toi menee. Ja sä oot silleen, no, jos Undune oli noin helppo, sit tulee vielä Metatoninkin tulee siellä, Metaton one-shotataan siinä. Sä oot silleen, että no... Tässä on ku Asgore enää jäljellä. Todennäköisesti hyvältä säkällä unohtanut sen, jos et sä ollut tietoinen tästä asiasta etukäteen, mutta todennäköisesti unohtanut Sansin jo siinä vaiheessa. Ja sitten siinäkin siinä viimeisellä pitkällä käytävällä, niin se tota, Flowikin tajuu, että mistakes were made. Et ei olisi ehkä pitänyt ruokkia tätä niinku siis ideologiaa, koska niinku tässä on, nyt kun tällä linjalla ollaan, tätä ei voi pysäyttää enää niinku ollenkaan. Ja mä olisin kyllä oikeesti niinku siis, jos mä olisin ihan täysin 100% blindina vaan eksynyt tuohon Sanssiin, niin mä olisin varmaan hajonnut pelkästään niille. Koska sinne kaikki niinku siis osu ja uppos. Ne on melkein niinku kirjoitettu niinku meiläistä varten kaikki noin. Että varmaan miljoonia muitakin samanlaisia henkilöitä löytyy, jotka ei joutunut päätynyt tähän samaan tilanteeseen, mutta siis se on siellä niinku ihan vaan sen takia, koska se on siellä. Mä en tykännyt tosta
Genocide-pelaamisesta ollenkaan. Mut mulla oli pakko vetää se kuitenkin loppuun, koska... Koska mun on pakko, koska se oli siellä. Koska se optio on olemassa. Ja nyt meillä ei oo mitään. Nyt... Meillä on tyhjä Undertale. Onks nyt hyvä fiilis? Henkilökohtaisesti mulla on aika huono fiilis.